Hyvä. Sillä. Hyvä. Jostain se tulee. Avaa mukaan. Oi. Ja se poika ei... Joo, mä vahingossa kato osuin tuohon. Niin laukassa niin ei mitään muuta kuin se, että se saattaa yrittää pidentää laukkaan. Teet vaan semmoisia niinku ihan pieniä puolipidätteitä. Se ei lähde niinku mutta se, että se ei tulisi niinku semmoista niinku tyhmän pitkää askelta noin pienelle esteelle. Ja sitten se kuuntelee ääniapuja hyvin, jos sinne sanoo pyr, niin se luultavasti siirtyy raviin. Joo, sä hyppäät itse niin vitusti. Sä voit istua vielä vähän enemmän niin kuin harjoituslaukassa. Ei tarvi olla kevyessä istunnassa. Mä oon aika lähellä penkkiä ja siinä vaan semmonen pieni etunoja. Sä saat olla alhaalla, kyllä sä sieltä ehdit mukaan. Niin sun on helpompi niin kuin kontrolloida. Joo, sä et oo hyppäämässä niin kuin 6 viikkoa ennen sitä. Tarmo, älä syö mun pipu. Elä sä nyt änke päätä siihen. Tää heiluttaa kameralla. Hyvä. Hirvittääkö se, onko se menee vähän kovaa? Ei. Joo, koska se ei mene. Joo, ei se lähde. Se... Joo, se ei nimittäin siis... Joo, se ei lähde. Ja se ei mene ohi ja se ei pysähdy. Se ei pysähdy, ei varma. Sä et saa sitä pysähtyä. Sitä ei saa kieltää. Että jos se tuolla olisi hautaa alla, niin se saattaisi pysähtyä. Ei, se ei pysähdy yksinkertaisesti mistään syystä. Voidaan tulla toisesta suunnasta. Ootas vähän mä No voi vittu nyt. Hyvä. Pieniä pidätteitä vaan. Hyvä. Vähän käännät sen sulle pienelle voltille niin kuin näin, että se rentouttaa sen kaulansa. Jalkaa käyttää niin. Joo, ja se herkistyy koko ajan lisää ja lisää jalalle. Nyt kun sä oot tehnyt hyppyjä, niin se herkistyy sille pohkeelle. Kyllä te voitte tulla, jos sulla henki kulkee. Me asettaudutaan Tarmon kanssa kuvausasemiin. Liikun nyt, saatana. Noi, pidät rytmistäkin. Pienet puolipidätteet. Pienet puolipidätteet. Hyvä, ja tuut kerran vielä. Osut keskelle. Hyvä.